Rautavahra Lappikselta morjens. Tässä videossa meillä on esittelyssä ja vähän tämmössä ensipuraisfiilistelyssä Elevatin XS versio 4. Ja tällä kertaa vähän niin kuin juurikin 14 neliöisenä. Elevatin XS on Extreme Series kautta Free Ride, eli Big Airin tehty leija. Mutta nyt täytyy sanoa, että meidän ensipuraisu, joka tapahtui tässä hiljattain Oulussa järjestetyn demopäivänä, niin osoitti, että XS on tosi paljon muutakin kuin pelkkä Big Air leija. Mutta aloitetaan kuitenkin Big Airista. Videon lopussa vähän sen lisää tietoa sitten kaikille muille. Eli XS tehtiin alun pitäen ja edelleenkin juuri Big Airiin. Ja mikä siinä on pähkinänkuoressa se ajatus, on se, että leijan noste hypyissä on mahdollisimman terävästi ylöspäin ja laskeutuminen olisi mahdollisimman liitävä, eli mahdollisimman pitkä hangtime. Jos en nyt väärin muista, niin Kaimar Halliste on tainnut tuolla Ranskan leukatessa uun maailmanennätyksen hangtimeen muun muassa tehdä Elevatin XS:llä. Ja tämä 14 neliön koko on tosi kiva siitä, että tämä leija oli tosi kevyt lennättää. Se on tosi nopea lennättää. Siinä ei ole mitään sellaista härkämäisyyttä, mitä on totuttu Big Air-leijossa olemaan, mitä myöskin XS:n ensimmäisessä versioissa oli. Vaan se on niin kuin hyvin kevyt, kiva, ketterä leija. Ja se, mitä se Big Air-kuskeille tarkoittaa, on se, että niistä keveämmistä päivistä saa tosi paljon irti. Et esimerkiksi taaskin tuolla etelänaapurissa Virossa, niin Marttini, nuori kaveri, aika nouseva tähti Big Air-puolella, niin just se käyttää isoa XS:ää kevyen kelin Big Air-treenikamppeina. Just sen takia, koska se on niin nopea ja se on tavallaan niin suorituskykyinen isossa koossa, ja sitten sillä saa niitä pitkiä liitäviä hyppyjä, jossa pystyy sitten reenaamaan kaikenlaisia board offi fronttirolli hässäköitä. Ja tietyllä tavalla justiinsa tämä sopii myös älyttömän hyvin kaikille teille kuskeille, jotka on vähän ehkä niin kuin minä, että ei välttämättä halua lähteä pienillä leijoilla tykittämään sitä Big Airia, että ne heliloopit ja downloopit napsahtaa kohilleen, että saa pehmeän alastulon, vaan justiinsa itse tykkään 14-osalla käydä boostailemaan Big Airia just sen takia, kun tietää, että se tulee niin kuin ihan sama kuin korkealle lähtee, niin se tulee sieltä liitäen ja pehmeästi ja nätisti alas. Että tämän kanssa uskallan lähteä tavallaan niin kovassa kelissä hyppimään, kun vaan vielä pystyn puomista pitämään kiinni ilman sitä huolta, että sieltä tipahtaisi kivenä alas, jos se heliluuppi ei niin napsaha kohilleen. Eli justiinsa freestyle Big Airin puolella, kelle tämä sopii kaikille. Kaikille teille, jotka haluatte niin kuin ajaa Big Airia ja boostailla myös vähän niissä keveämmissä keleissä, jotka ehkä haluaa tietyllä tavalla myös reenata niitä justiinsa frontti- ja backrolli, board-offi variaatioita siellä keveämmässä tuulessa. Mutta sitten tosiaan niin kuin muuhun, mihin tämä leija on, niin tämä on kyllä niin kuin todella toimiva freeride-leija kaikenlaisille kuskeille. Et se, mikä tietyllä tavalla yllätti viikonlopun demopäivänä, että Jarna kävi kokeilemassa tätä leijaa, painon veikkaisin jotain 5 ja 60 kilon väliin. Eli sellainen kuski, jolle paperilla tämmöisen 14 neliöisen korkean AR:n Big Air-leijan ei pitäisi sopia yhtään. Sen pitäisi olla tällaiselle kuskin liian härkämäinen, liian vetävä ja kaikkea sitä. Mutta ei ollut. Sanoi itse asiassa, että tuntui keveämmältä ajaa kuin hänen tällä hetkellä käytössä olema 12 neliöinen leija. Mä olin se Jarkko, meidän leijakorjaaja, joka ajanut valtavan määrän eri leijoja läpi. Ihan vaan justiinsa senkin takia, että kun se käy testaamassa kaikki ne leijat, mitä te puihin laitatte ja Jarkko sitten korjaa, niin sanoi, että siitä tuli kerralla hänen niin kuin lempi 14 neliöinen leija. Tai tietenkin kun kerran kokeillut, että onko se silloin lempileija, mutta sanoi, että hänen mielestään on paras 14 leija, mitä hän on käyttänyt just sen takia, että kun se oli niin ketterä ja kevyt, mutta sitten kun sillä lähti ajamaan, niin sai vauhtia päälle, sai hyppyihin hangtimea vaikka kevyessä kelissä, pääsikin testaamaan ja kaikkineen vaan toimi
todella hyvin. Eli vaikka olet ihan laji aloittelija, niin uskallan erittäin hyvin suositella tätä XS:ää siihen omaan ajoon. Ja tiedän, että itselle XS tulee käyttöön noin hyvinkin paljon taas Twin Tipin kanssa. Niin sellainen 14.4. XS, versio 4. Ja jos kiinnostuit tästä, www.lappis.fi löytyy melko jysäyttävää tarjousta tästä XS:stä, mutta niin löytyy myös tosi monesta muistakin. Jos et ole ihan varma, että mikä leija nyt sitten sulle itselle sopii, niin pistä viestiä. Löytyy sähköpostit, puhelinnumerot, WhatsAppit, kaikki tällaiset. Ja kerro vähän, mistä oot, minkä kokoinen oot, missä harrastat, millä tasolla oot, mitä opettelet tai mitä haluat tehdä nyt, mihin suuntaan haluat lajia viedä, mitä ikinä. Niin mietitään vähän. Mä niin paljon on näiden kaikkien eri kamppeiden kanssa tuolla rällännyt ja jatkan rälläämistä. Sitten sen lisäksi meillä on tosi laaja tiimi, jolta saadaan koko ajan palautetta, että mikä toimii ja mihin, niin pystytään ihan varmasti jeesaamaan sua, että mikä leija sopii just siihen sun harrastamiseen, sun budjettiin, siihen sun käyttötarpeeseen. Löytyy uusia, löytyy käytettyjä, löytyy ylivuotisia aivan laajasta laitaan, niin varmasti pystytään jeesaamaan siinä ja kaikissa muissakin varusteissa. Aivan mahtava, kun jaksoit katsoa videoa loppuun asti. Toivottavasti siitä oli hyötyä. Ja toivottavasti nähdään mahdollisimman monet teistä harrastamisen parissa. Morjens!